Eli niin kuin tuossa esittelyssä kerrottiin, niin Helsingin yliopistosta ja Viikin kampukselta olen tänne porhaltanut tänään iltapäivällä ja toivottavasti tästä saatte jotain kotiin viemiseksi, kun puhutaan ruuasta ja ruuan terveellisyydestä tällä kertaa. Eli mulla on tässä tämmöistä historiaa, että mä olen elintarvikekemian asiantuntija, mutta toki koulutukseen liittyy myöskin ravitsemustiedettä. Ja erityisesti ruoan turvallisuus on sitä tonttia, mitä nykyisin edustan. Mutta nämä terveysväitteet ja ruoan terveysvaikutus, niin ne on mulle varsin tuttuja edellisen professuurin kautta. Ja sitten mä myöskin työskentelen tämmöisessä paikassa, jonka nimi on Euroopan elintarviketurvallisuusviranomainen. Ja se sijaitsee Italiassa Parmassa ja on toiminut nyt 10 vuotta. Ja mä olen siellä nyt 8 vuotta ollut asiantuntijana. Ja muun muassa siellä arvioidaan kaikki terveysväitteet, mitä meidän elintarvikkeista halutaan sanoa. Eli markkinoille on tarkoitus päästää vain sellaista, mikä on totta. No, ruuasta puhutaan kovin paljon. Aukasin tämän päivän Helsingin Sanomat ja siellä oli koko sivun artikkeli siitä, että mistä ihmiset puhuvat. No totta kai me puhutaan harrastuksista ja perheestä ja sairauksista ja lemmikeistä ja vaikka mistä. Mutta oli oikeastaan aika yllättävää havaita, että yli puolet meistä puhuu päivittäin ruuasta ja useampaan kertaan. Et noin 50% ajattelee ruokaa ja puhuu siitä monta kertaa päivässä. No sekin me tiedetään, että ruualla on yhteyttä meidän terveyteen. Et sanotaan, että se on noin 40% erilaisista krempoista, joihin me voidaan ruoan kautta vaikuttaa. Ja sekin esimerkiksi, että todettiin tämä, että alentamalla veren kolesterolia, niin sillä voidaan pidentää elinvuosia ja työntää kauemmas riskiä sairastua sydäntauteihin. Niin sehän oli semmoinen boosti, jonka voimalla sitten lähdettiin kehittämään enemmän ja enemmän tämmöisiä funktionaalisia elintarvikkeita. No, tämä esimerkkikirja tässä näin, niin se nyt on ranskalaisen herran kirjoittama. Suomesta löytyy monia samankaltaisia esimerkkejä, mutta tämmöistä tietoahan meille tarjotaan, että miten me voitaisiin terveellisesti syömällä siirtää kauemmaksi jonkun ikävän sairauden puhkeaminen. Sitten kun kysytään, että minkälainen ruoka on terveysvaikutteisuutta edustavaa ruokaa, niin mitä tulee mieleen? Onko se jotain voimaruokaa? Puhutteko te superruuista? Vai ajatteletteko te, että se on jonkunlainen paletti erilaisia elintarvikkeita, joista joku on sanonut, että nämä juuri ovat niitä terveellisiä? Vai katsotteko kenties ravitsemusneuvottelukunnan suosituksia ja sen mukaan sitten ravintoaineiden mukaan päätätte, että näin kannattaisi syödä? No, edetään vähän tällä rintamalla ja katsotaan, että mitä se tämä tämmöinen superruoka oikein on. Ja mä kävin tämmöisessä superlähteessä kuin Wikipedia ja sieltä tietysti irtoaa tämmöistä tietoa, että tämä on ihan vaan markkinointitermi. Että ei ole kukaan niin kuin tieteellinen henkilö tai tieteellinen instanssi määritellyt, että juuri jotkut ruuat on tämmöisiä superruokia. Vaan ihan joka ikinen, joka kauppaa tiettyä omaa tuotettaan, niin hän voi päättää, että tämä nyt on superruokaa. Ja sitten on meidän asia, että uskotaanko me sitä viestiä. No, siellä Wikipediassa näkyy, että yleensä me tarkoitetaan semmoista ruokaa, missä on paljon erilaisia ravintoaineita. Siellä on paljon kivennäisaineita, siellä on paljon vitamiineja, siellä on ehkä paljon antioksidantteja, ynnä kaikkea muuta bioaktiivista yhdistettä, joka ei välttämättä edes ole ravintoaine. Sitten yksi, mikä on tyypillistä, niin ajatellaan, että nämä on sellaisia aineita, jotka on luonnonmukaisesti tuotettuja. Ja otin tähän esimerkiksi nyt tämän mustikan ja mustikakeiton, kun kerran yhdessä haastattelussa sanoin, että mä en itse asiassa ymmärrä, että minkä takia vaan ne mustikat olisi jotain superruokaa, jos semmoista nimitystä halutaan käyttää. Että miksi yhtä hyvin ei voi se
elintarviketeollisuuden tekemä mustikkakeitto olla superruokaa. Mutta ilmeisesti tämän määritelmän mukaan se ei voisi olla, kun sehän on prosessoitua, vaikka siellä ihan tasan samat ainesosat on. No tietysti siihen liittyy myös se, että tämmöisiä superruokia on sellaiset ruoka-aineet, joilla on jonkunlainen niin kuin kansan perinne. Että on tämmöistä vahvaa käyttökokemusta jossakin kansakunnassa, ei välttämättä meidän Suomessa niin kuin mustikan kannalta. Ja jos katsotte vaikka tuota listaa näistä elintarvikkeista, mitä on päästetty tänne superruokien listalle, niin ei ne kauhean tuttuja meille ole. Että väitetään maailmanlaajuisesti, että nämä on niitä meidän planeetan ravinnerikkaimpia ruokia. Ja siellä heti 3 ensimmäistä on tämmöisiä leväruokia. Totta kai siellä on paljon antioksidantteja, totta kai siellä on paljon kivenäisaineita ja vähän rasvaa ja sokeria. Eli sen takia se ravintotiheys siellä nousee. Ja olette varmasti tutustunut tämmöisiin kuin makajauho tai raakakaakao, gojimarja, aloe vera. Mutta eivät tosiaan kasva täällä meidän Suomen kamaralla. No mitä on viranomainen mieltä sitten tämmöisestä? No kun ajatellaan niin kuin EU:n kantaa, niin Euroopassa meillä on nykyisin voimassa semmoinen terveysväiteasetus. Ja se kieltää markkinoinnin terveyshyötyjen avulla, jollei siitä ole tieteellistä todistusta. Ja sitten vielä meidän oma virasto Evira, elintarviketurvallisuusviranomainen Suomessa, niin he on ottanut kantaa ihan tähän superruokatermiin. Eli se ei tarkoita mitään. Sellaisella ei saa ruokia markkinoida. No, ajattelisitteko näin, että onko tämä superruokaa? Tässä nyt esiintyy muutama semmoinen tavara, joka äskeisellä listalla Wikipedian mukaan oli tätä superruokaa. Täällä on tätä makajauhoa ja sitten muutamia marjoja. Ei ole gojia, mutta on inka ja akai. Ja jos vähän vilkaistaan, että minkälaisia aineita näissä on ja miten niitä myydään. Te näette, miten niitä myydään. Ei ole kysymys mistään tuoreista, ihanista, herkullisista marjoista, vaan puhutaan kaukaa tuoduista, kuivatuista jauheista. Ja näissä jauheissa on sitten erilaisia rasvahappoja, siellä on erilaisia vitamiineja, siellä on kivennäisaineita, aminohappoja, voi olla antioksidantteja. Ja kaikkeen liittyy se, että siellä väitetään, että juuri tämä on hyväksi sydänterveydelle tai estää diabeteksen puhkeamisen tai on jollain lailla edistävä ajatellen sairastumista vaikkapa diabetekseen tai edistävät näkökykyä. No näinhän ei nyt saa sanoa, jollei ole siitä tieteellistä näyttöä. Heitän sitten tällaisen kuvan. Tässä lokakuussa nimittäin Time-lehti teki tämmöisen selvityksen, että mitkä ovat ne maailman terveellisimmät ruuat. Ja tuossa ne näkyy. Ja Time-lehdellä on tietysti tämmöinen niin kuin ravitsemus- ja terveyssektio omassa toimituksessaan. Ja nämä toimittajat ovat sitten keskustelleet erilaisten amerikkalaisten ravitsemustieteilijöiden kanssa ja katsoneet läpi sitten kaiken sen, tai ainakin osan siitä kirjallisuudesta, mitä on julkaistu näiden nimenomaisten raaka-aineiden ja terveyden välisistä yhteyksistä, ja sitten lähteneet niin kuin listaamaan 1–31 kaikki nämä ruoka-aineet. Ja ensimmäisenä siellä sitten on tämä neitsyt-oliiviöljy. Ja nyt väitetään, että tämä neitsyt-oliiviöljy on meille kauhean sydänterveellistä, koska siinä on niin edullisia rasvahappoja. Ja nimenomaan näitä yksinkertaisesti tyydyttymättömiä. Ihan niin kuin siinä rypsiöljyssä, jossa niitä on vielä enemmän. Sitten siellä on punaviini, ihana aine, mutta siitä ei saa sanoa mitään terveysväittämää. Sitä ei saa markkinoida terveellisenä tuotteena, vaikka kuinka ajattelisi, että kohtuukäyttö on hyväksi. Ja mikä täällä sitten olisi se kiinnostava aine, niin puhutaan tämmöisestä fenoliyhdisteestä kuin resveratroli. Ja sitäkin liitetään sitten muun muassa sydänterveyteen.
Ja kolmantena siellä on sitten se tumma suklaa. No mitäs kiinnostavaa tässä nyt on? No itse asiassa täällä on kaakaon flavonoideja. Ja sepä onkin yksi sellainen ainesosa, josta tämä Euroopan elintarviketurvallisuusviranomainen on sallinut terveysväitteen käytettäväksi. Ja se liittyy nimenomaan siihen, että parannetaan veren virtaavuutta. Ja se taas edistää meidän sydänterveyttä. En käy mitenkään näitä kaikkia läpi, mutta ihan näin esimerkinomaisesti, niin katsotaan jotain. Sitten tämä edustaa kreikkalaista jogurttia ja tämä edustaa taas rasvatonta maitoa. Ja molemmista on nyt sitten napattu ainesosaksi proteiini. Proteiini, jonka tietysti tutkimuksissa halutaan selvittää sitä, että lisääkö proteiini kylläisyyttä. Vielä ei semmoista terveysväitettä ole hyväksytty. Ja toi rasvaton maito on taas liitetty siihen, että kenties diabetesriski olisi pienempi, kuin käyttää rasvatonta maitoa. Sitten siellä on erilainen määrä muita aineita, joissa aika paljon pelataan näillä rasvahapoilla. Tässä on tonnikalaa ja on vähärasvaista lihaa ja linssejä ja erilaisia on manteleita ja tuolla myöhempänä on sitten saksanpähkinää. Ja terveelliset rasvahapot ja sydänterveys on siellä mielessä. Sitten siellä on otettu esille kuitu leivässä tai kuitu vaikkapa tässä, mikä se on suomeksi, kurpitsa. Ja sitten erilaiset antioksidanttiyhdisteet vaikka munakoisussa tai punajuuressa. Ja sitten semmoisia yhdisteitä, jotka kenties vaikuttaisi syövän riskiin, joita sitten löytyisi vaikka ruusukaalista tai pinaatista. Eli tämän tyyppinen tieto, että me voidaan listata niin kuin ravintoainetiheyden mukaan erilaisia elintarvikkeita johonkin järjestykseen, että näitä nyt kannattaisi syödä, niin se on vielä hirveän kaukana siitä tieteellisestä totuudesta. Että voiko ihan oikeasti sanoa, että tomaatti edistää sydän- ja verisuoniterveyttä. Saatikkaa, että myydä jotain tuotetta tämmöisin väittein. No kun puhun siitä väiteasetuksesta, niin tässä on välähdys siitä, että mitä tarkoitetaan. Eli näillä EU-direktiiveillä niin niillä on tietty numero ja sitten se vuosi, jolloin se on annettu. Ja tämmöinen väiteasetus on tullut vuonna 2006 kirjoitettua. Ja sitä nyt sitten aletaan oikeastaan joulukuun puolivälissä soveltaa, kun nyt on sitten arvioitu noin muutama tuhatta terveysväitettä. Ja oletetaan, että sitten poistuvat ne terveysväitteet markkinoilta, joilla ei sitä tieteellistä näyttöä ole. Ja sitten 15. päivä joulukuuta niin ikään kuin voisimme kaikki kuluttajat luottaa siihen, mitä markkinoijat sanoo. No jos katsotaan vaikka näitä Valio Plus-maitoja, niin siellä on kahdenlaisia väitteitä. On ravitsemusväite ja terveysväite. Ja jos ihan yksinkertaisesti sanotaan niin, että tuote sisältää runsaasti proteiinia tai kalsiumia tai D-vitamiinia, niin silloin me puhutaan sisällöstä. Ja yleensä kyse on ravintoaineesta. Ei ole kyse antioksidantista tai probiootista. Ja näin voi väittää tietyin ehdoin. Eli yhtä hyvin niistä superfoodeiksi luetelluista voisi sanoa tämmöisen ravitsemusväitteen, jos vaikka siellä A-vitamiinin osuus semmoisessa päiväannoksessa on noin 15% päivittäisestä A-vitamiinin saantisuosituksesta. Että ne aina suhteutetaan siihen saantisuositukseen. Että ihan mikä tahansa pikkuhippunen määrä ei riitä. Eikä myöskään voida lähteä siitä, että meidän pitäisi syödä vaikka puoli kiloa niitä kotsimarjoja per päivä. Että se ei ole niin kuin normaalin ruokavalion mukaista. No miten tämä terveysväite sitten eroaa siitä ravitsemusväitteestä, niin se eroaa sillä lailla, että siinä liitetään tähän sisältöön vielä jonkunlainen terveydellinen määrä. Ja tässä tapauksessa puhutaan vaikkapa luuston kehityksestä. Ja sitten on vähän niin kuin markkinamiesten asia, että millä lailla tämä sitten mainonnassa näkyy, tämä terveysväite. Eli tämmöinen terveysväite tuossa plussamaidosta on ihan asiallinen. Kun mä puhuin siitä, että ei ihan pikku määrä jotain ravintoainetta riitä, niin on sovittu, että se on tämmöinen 15% päivittäisestä saantisuosituksesta.
Ja tässä on nyt C-vitamiini esimerkkinä. Ja me katsotaan sellaista saantisuositusta, joka on annettu jo vuonna 1990, jolloin C-vitamiinin saantisuositus oli 60. Nykyisin se on 75. Että nämä on tavallaan vähän erilaisia vertailuarvoja kuin sitä, mitä meidän ravitsemussuositus sanoo. Ihan vaan sen takia, että ne vertailuarvot ei sitten joka vuosi vaihtuisi eri maissa. Ja silloin, jos tuote sisältää 9 milligrammaa per 100 grammaa C-vitamiinia, niin siitä tuotteesta voi sanoa, että se sisältää C-vitamiinia. On C-vitamiinin lähde. Ja jos se sisältää sitten 2 kertaa enemmän, eli 30%, niin sitten voi sanoa, että se sisältää runsaasti C-vitamiinia. No, tässä on esimerkkinä appelsiinimehu, jossa se C-vitamiini ei suinkaan tule siitä appelsiinista. Kaikki ainakaan. Osa tulee, mutta jos katsotte tähän pakkausselosteeseen, niin siellä kerrotaan, että ainesosat on appelsiinitäysmehu ja C-vitamiini. Eli ihan lisättyä C-vitamiinia tuotteessa, ja kun sitä on noin paljon kuin 45 milligrammaa 100 grammassa, niin se on jo 75% päivittäisestä saantisuosituksesta. Ja tästä voi sitten komeasti käyttää ravitsemusväitettä. Et sillä ei ole väliä, että onko se luontainen vai onko se lisätty. Ja näitä ravitsemusväitteitä on sitten erilaisia, että on sovittu Euroopassa, että jos haluaa sanoa, että joku tuote on vähän rasvainen tai ei sisällä lisättyä sokeria tai siellä on se on vaikka runsaskuituinen, niin siinä on hirveän tarkat määrittelyt sitten, että millä ehdoilla saa sanoa tämmöisen väitteen. Ja näette tosiaan tästä taulukosta, että täällä ei nyt ole mukana semmoisia väitteitä, jotka koskisivat antioksidantteja tai probiootteja tai jotain muita aineita, jotka ei ole ravintoaineita. Esimerkiksi tämmöisestäkin tutkimustuloksesta puhuttiin lokakuun aikana. Kamalan kiinnostava tutkimustulos Itä-Suomen yliopistosta, jossa oli havaittu tutkimuksessa, että tomaattien syöminen saattaa vähentää aivohalvauksen riskiä. Ja tässä oli kohtuumäärä henkilöitä tässä tutkimuksessa, ja se oli semmoinen vertailu, missä katsottiin, kuinka paljon he syövät tomaattia eri muodossa ja kuinka paljon sitten tomaatin väriainetta lykopeenia on heidän veressään. Ja sitten tätä tietoa sitten verrattiin siihen sairastuvuuteen. Ja näin päädyttiin tähän tulokseen. Nämä on hirveän arvokkaita niin kuin meidän terveyden kannalta. Mutta tämä ei ole suinkaan sellainen tieto, jota voisi ajatella, että pannaan sitten ketsuppipullon kylkeen. Että nyt tämä ketsuppi jollain lailla estää aivohalvauksen riskiä, kun se sisältää paljon tomaatin lykopeenia. Että ne tutkimukset, millä lailla nämä täytyy todistaa, että joku aine todellakin vähentää jotain krempan riskiä, niin ne on yleensä tämmöisiä interventioita, joissa ihmisille syötetään tiettyä ainetta. Että esimerkiksi ketsuppia olisi pitänyt syöttää ihmisille ja mitata tiettyä biomarkkeria. Ei vaan sitä lykopeenin esiintymistä plasmassa, vaan sitä, että vaikkapa, että toimiiko se oikeasti antioksidanttina meidän elimistössä. Niin sen perusteella vasta olisi voinut väittää, että tämä lykopeeni on vahva antioksidantti. Ja sitä tietoa meillä nyt ei ole. Mä vähän puhun tuosta tutkimustiedon laadusta, kun kaikki, jotka olette Googlessa käynyt tai tuttavien kanssa jutellut, niin tiedätte, että tiedon tulva on ihan hirveän suuri. Ja jos mä nyt sanon, että joku muunpapu tai joku munakoiso ei mun mielestä kuulu millään lailla terveysvaikutteisten elintarvikkeiden listalle, niin aivan varmasti joku toinen tutkija tulee ja sanoo niin, mutta kun tästä on nyt julkaistu näin ja näin paljon tutkimusta. Mutta on tutkimusta ja on laadukasta tutkimusta. Ja mä nyt näytän sitä tämmöisellä esimerkillä, kun mun tutkimusryhmä tuolla elintarvike- ja ympäristötieteiden laitoksella, niin me tehtiin tämmöinen selvitys tuolle EFSAlle. Eli EFSA tekee koko Euroopan kattavia ravitsemussuosituksia muun muassa rasvaliukoisista vitamiineista. Ja meidän tehtävänä oli sitten käydä koko 90-luvun jälkeinen kirjallisuus läpi
ja etsiä sellaisia julkaisuja, sellaisia niin kuin tutkimuksellisia löytöjä, joista olisi apua näiden ravitsemussuositusten tekemiseen. Eli just sellaisia, että mitä tiedetään C-vitamiinista ja terveydestä, tai A-vitamiinista ja ihmisen terveydestä. Ja mitä tähän meidän haarukkaan jäi, niin sinne jäi noin 20 000 julkaisua, tieteellistä julkaisua, josta sitten kun ruvetaan katsomaan, niin hupsan ne onkin abstrakteja tai ne onkin katsauksia tai ne onkin tehty potilailla tai samalla kun syötiin A-vitamiinia, syötiinkin C-vitamiinia tai ei tiedetty, että mistä nämä, ei ollut otettu mitään taustatietoja koehenkilöistä, ei tiedetty mitään siitä, mitä ne oli ennen syönyt tai niille annettiin tuotetta, mutta ei sokkoistettu millään lailla tätä koetta. Eli nämä on kaikki sellaisia tekijöitä, jotka ei ole hyvänlaatuisen tutkimuksen markkereita. Eli tästä 20 000 vain 7% oli sellaisia merkittäviä julkaisuja, jotka kannatti käydä läpi. Ja nekään ei vielä kelpaa. Sitten katsotaan vielä tämmöisiä niin kuin laadukkaan tutkimuksen kriteerejä. Ja silloin katsotaan jo, että onko ihmisille soitettu, miten heidät on rekrytoitu, onko tilastolliset käsittelyt ok, onko ne mittarit, mitä on mitattu, onko ne mitattu semmoisilla menetelmillä, jotka on hyväksyttäviä. Ja näin me päästään siihen, että vain 2% julkaistusta kirjallisuudesta on ihan oikeasti relevanttia. Aika pieni luku. No jos mennään pois tuosta yksittäisistä ruoka-aineksista, superfoodista, niin entäpä tämmöiset ruokavaliot? Niitäkin on erilaisia, riippuen siitä, että missä päin maailmaa me asutaan. Et joku, joka asuu Välimeren maissa, niin varmasti hehkuttaa Välimeren ruokavaliota. Ja me tietysti luultavimmin ollaan enemmän innoissamme tästä äsken julkaistusta Itämeren ruokavaliosta. Ja näähän ei perustu vaan siihen, että nämä on lähiruokaa, vaan ne perustuu siihen, että siellä on paljon tutkittua tietoa takana, että miksi meidän kannattaa suosittaa silakkaa tai rypsiöljyä tai marjoja tai ruisleipää. Ja mikä vielä, niin nämä ei ole yksittäisten henkilöiden esittämiä suosituksia, vaan taustalla on aika suuri porukka. Puhumattakaan siitä, jos me puhutaan niin kuin ravitsemusneuvottelukunnan suosituksista. Nehän perustuu kyllä huikeeseen määrään hyvälaatuista kirjallisuutta. Tämä ei varmaan kellekään ole tuntematon kuva. No, jotenkin tuntuu, että tässä on pikkusen niin kuin asiantuntemus kokenut inflaation tässä niin kuin ruoan terveysvaikutuksen alueella. Et on selvästi tuossa mainonnassa tullut esiin tämä tämmöinen trendi, että halutaan aitoa, halutaan luonnollista ja halutaan puhdasta. Me on varmaan ennenkin haluttu näin. Mutta mitä me ajatellaan sillä, että mikä on aitoa ja puhdasta ja luonnollista? Et monasti ne mainokset, mitä me nähdään, ootteko kattonut telkkaria? Hirveästi mainostetaan sillä, että ollaan lehmipellon vieressä tai lampaat puhuu tai oravaan oksalla. Ollaan pellolla ja yhdessä ollaan sillai, kaikilla on mukavaa keskenään. Ja tästä tulee niin kuin se aito ja luonnollinen fiilis. Mutta mitä ne tuotteet sitten on oikeasti? Meidän toiseen äärimmäisyyteen ei välttämättä tarvitse olla luomutuotettu, jotta olisi luonnollinen. Mutta katsotaan vähän, että mitä se tarkoittaa, että jos joku on luomua. No sehän on tietysti selvää, että luomusta me ei löydetä torjunta-aineita, kun niitä ei luomutuotannossa käytetä. Ja sitten se, että onko ne jollain lailla ravinne tiheämpiä elintarvikkeita kuin tavanomaisesti tuotetut elintarvikkeet, niin siitä ei kyllä ole minkäänlaista tieteellistä todistetta. Et tältä osin ehkä jää nämä ympäristövaikutukset ja sitten eläintuotteiden kannalta se eettisyys, mitkä on tärkeitä arvoja. Mutta sen sijaan, jos ostatte vaikka luomuruista tai spelttilakua tai porkkanaa tai munia tai maitoa, niin aivan yhtä lailla kuin tavanomaisesti tuotetussa elintarvikkeessa, niin niissäkin voi olla hometoksiineja. Niissä luomutuotteissa voi olla ihan yhtä lailla ympäristömyrkkyjä, vaikka dioksiinia.
Tai niissä voi olla suuria pitoisuuksia luonnon omia myrkyllisiä aineita. Tai vaikka jos me ollaan ostettu luomunakkia ja sitten itse kärvennetään sitä nuotiolla, niin se on ihan yhtä lailla niin kuin meidän terveydelle vaarallinen kuin se toisenlainen nakki. Eli kyllä minulla on niin kuin aika vakaa käsitys siitä, että se, että joku on luonnollista, niin se ei ole sama asia kuin että se on turvallista. Että tässä on pieni kimara siitä, että minkälaisia niin kuin luonnon omia myrkkyjä voi löytyä tuotteista. Että siellä on erilaisia alkaloideja, vaikka vihreä peruna, vihreä tomaatti. Ja mikä tämmöisen alkaloidin haitta on, niin se aiheuttaa meille ruoansulatushäiriöitä. Tuskin kukaan siihen kuolee, mutta epämiellyttäviä oireita saa kuitenkin. Sienimyrkyt taas on ihan oma lajinsa. Siihen voi jopa kuolla, jos oikein huonosti käy. Tai sitten puhutaan papujen myrkyllisistä proteiineista. No mitä se semmoinen myrkky on? Sekin aiheuttaa meille ruoansulatusongelmia. Ja tietysti jos on pienestä ihmisestä kyse ja papuja ei ole liotettu ja keitetty tarpeeksi, niin se haitta voi olla suurempikin. No nitraatti on myös tämmöinen aika jännä yhdiste, että useimmiten se yhdistetään siihen, että nitraatista syntyy nitriittiä elimistössä ja se häiritsee hapen kuljetusta etenkin pienillä ihmisillä. Voi tulla tämmöinen methemoglobinemia. Ja sitten itse taas nappasin yhdestä tämän syksyn Kunto Plus-lehdestä taas aivan päinvastaista viestiä. Että nitraattiahan käytetään myös tämmöisenä lisäaineena ja kun se on lisäaine, niin siihen liittyy se, että sillä on myös tämmöinen turvallinen käyttöraja, jota sanotaan adiksi. Ja sitten tämä Kunto Plus-lehti, tässä siteeraa nyt semmoista ruotsalaista hiiritutkimusta, jossa hiiret söivät nitraattia ja osa ei syönyt. Ja viikon kuluttua ne, jotka söi nitraattia, niin niillä oli huomattavasti suuremmat lihakset. Tämä tietysti todistaa nyt tämän kipparikalle teoriaan, mutta sitten kun tämä hiirten saama annos niin kun sovelletaan siihen, että paljonko meidän pitäisi syödä pinaattia, niin me ylitetään aika iloisesti toi hyväksyttävä turvallinen päivittäinen käyttö. Eli kyllä tähänkin tarvittaisiin kyllä vähän enemmän mun mielestä asiantuntemusta ennen kuin aletaan suosittelemaan tämmöisiä määriä pinaattia. Harrastatteko te näitä pirtelöitä? Juotteko ruokanne? Sehän on myös kauhean yleinen trendi. Mihin tahansa nykyisin matkustaa, niin lentokentällä on takuuvarmasti joku tämmöinen pirtelö, smoothie-paikka, missä pirtelöksi ei panna vaan hedelmiä, vaan yhtä lailla siellä on nämä viherjauheet ja makajauheet ja kaikennäköinen muu kuivattu aines. No jos kuuntelee painonhallinnan gurua Pertti Mustajokea, niin hänhän kyllä vannoo sen nimeen, että meidän täytyy pureskella eikä juoda. Et siitä on enemmän etua, kun tavoitellaan kylläisyyttä. En tiedä, onko teillä tässä hyvinvointisarjassa jo puhuttu karppaamisesta. Kiva. Mä en valitettavasti osannut siitä asiasta itse puhua sen enempää, mutta tämähän on tietysti semmoinen aamupala, joka siihen karppausnäkökulmaan kuuluu. Ja on siinä hyvää ja on siinä huonoakin tuossa annoksessa. Ja mikä mun mielestä on huonoa siinä tässä villityksessä, että kun toisaalta on innostuttu karppaamisesta ja sitten taas toisaalta halutaan sitä luonnollista ja aitoa ja niin sanotusti puhdasta, niin aika usein se tarkoittaa sitä, että ruuassa lisääntyy rasvan määrä ja nimenomaan kovan rasvan määrä. Et jos katsotte vaikka näitä erilaisia maitotuotehyllyjä, niin kyllä siellä on ihan hirveästi turkkilaista ja kreikkalaista jogurttia, ja niitä ei enää mainosteta sillä lailla, että ne olisi jonkinlaisia jälkiruokavalmisteita. Ja myöskin nämä erilaiset rahkat, niin nekin teki ihan tulemisen häskettäen, että on kaiken näköistä. Creamy natural sanotaan tuossakin, vaikka rasvaa on 5-6%, kun tavallisessa jogurtissa on ehkä pari. Ja samaten olette havainnut, että mainostetaan, että se missä on rasvaa, niin se on täyteläistä. Ja annetaan semmoinen
semmoinen niin kuin mielikuva meille, että tämä on sitä oikeaa. Eikä tämä maitokaan enää ole punaista, vaikka siinä on yli 4% rasvaa. Että tämä on selvä trendi kyllä, jonka mä ainakin yhdistän tähän aitoon ja luonnolliseen. No pari sanaa tuosta voi versus margariini. Tämä on viime syksyltä tämmöinen kuva jossa me Naiset-lehdessä pohdittiin sitä voisotaa, mikä meillä tuossa oli ennen viime joulua, että nyt taitaa voi riittää jo kaupassa kaikille, mutta edelleenkin tätä kuulee. Että mä pidin yhden luennon tuossa Helsingissä muutama viikko sitten tämmöisen Studia Generalian ja siellä oli noin 1000 ihmistä ja kysymys, johon sain vastata, oli juuri tämä, että miten mä voin sanoa, että margariini on jotenkin terveellisempää kuin voi. Ja siihen vastasi myös Kirsi Pietiläinen, joka on tämmöinen lihavuuslääkäri. Ja olimme molemmat samaa mieltä, että kyllä se vaan niin on, että margariini on terveellisempää kuin voi. Ja samaan asiaan jouduin myös ottamaan kantaa, kun Sydänliitosta pyydettiin tarkistamaan tämmöinen pieni nettitiedote, joka pohjautui sekin siihen, että huolestunut kansalainen oli lähettänyt Sydänliitolle kysymyksen, joka perustui tähän Somppien kirjaan, joka nimi on Parantavat rasvat. Ja siellä kirjassa väitetään, että kolesteroli ei ole vaarallista ja voi on terveellistä. Ja nyt siinä on 2 verisuonikirurgia-asialla, jotka ovat siis eri mieltä kuin 1000 muut tutkimukset. Ja mitä se totuus sitten oikeasti on, että jos haluatte ihan selvittää, että minkälaisia tutkimuksia tässä on takana, niin sitten voi mennä katsoa tuolta Sydänliiton nettisivuilta. Siellä on kuvattu näitä meta-analyysejä, joissa on tuhansia potilaita ja osoitetaan aivan selvästi, että kolesteroli on sydäntautien riskitekijä. Ja sitten tiedetään, että tyydyttynyt rasva, jota voi sisältää, niin se on se, joka nostaa huonoa kolesterolia. No jos katsotaan sitten tätä voi versus margariini, että kummassa nyt on enemmän tyydyttynyttä rasvaa. Aika monesti mullekin sanotaan, että joo, että margariini tehdään öljystä, mutta sitten se kovetetaan. Että miten se nyt enää sitten on hyvää rasvaa. Mutta jos katselette tässä näin, niin näitä värejä, jotka nekin kertoo sitä totuutta, niin voissa puolet on tätä tyydyttynyttä kovaa rasvaa. Margariinissa vain 30%. Ja sen lisäksi margariinissa on vielä 20% näitä monityydyttämättömiä rasvahappoja. Et jos margariinia aina soimataan siitä, että se on semmoinen tuote, jota valmistetaan erilaisin liuottimin ja sitten käytetään katalyyttejä ja muita kemikaaleja siihen, että se saadaan meille sopivaan muotoon, joko öljypulloon tai levitteeksi. Ja sitten siihen vielä laitetaan lisäaineita, niin kyllähän se tietysti totta on, että osaa näistä aineista käytetään margariinin valmistukseen. Mutta eihän ne siellä läsnä ole enää siinä tuotteessa, mitä me syödään. Kuinka moni teistä käyttää esimerkiksi ravintolisiä, näitä omega-3-rasvahappoja? No aika moni käsi nousee. Miten ajattelette, että ne omega-3-rasvahapot sieltä kalasta tai levästä on saatu siihen pilleriin? Rasvaliukoinen aine ei liukene veteen. Aivan varmasti on täytynyt käyttää heksaania tai jotain muuta liukotinta. Mutta ei se heksaani siellä pillerissä enää ole. Tämä on ihan normaalia kemiaa. Että sitten saat, ole hyvä. No, mä en välttämättä itse lähtisi kyllä niin kuin ruoka-aineita nyt vertaamaan johonkin, mitä ei sovi syödä. Mutta jos mä ajattelisin, että mitä syntyy, kun öljy härskiintyy, niin tiedättekö te, mitä on vernissä? Se on polymerisoitunutta, härskiintynyttä tämmöistä pellavaöljyä. Eli se, mikä teillä tänään on tuoreena jääkaapissa,
kun te pidätte vähän aikaa pulloa auki ja kattelette ja haistelette sitä kuukauden kuluttua, niin se on sitä vernissaa, polymeeria ja polymeeri rinnastetaan muoviin. Eli totta kai erilaisia reaktioita on mahdollista tapahtua, mutta ei kukaan meistä syö sitä vernissaa. Eikä margariini ihan oikeasti, niin kuin, eihän siellä ole mitään muovin molekyyliä. Ja. Niin. Mun mielestä on niin hassuja tapoja, miten me niin puolustellaan toista tai toista. Et kuitenkin nämä tieteelliset tutkimukset kertoo niin omaa totuuttaan, että onko se niin, että ainoastaan 1 tutkimus 30 sanoo, että voi on edullisempi, kun ajatellaan vaikka elimistön kolesterolia, nimenomaan LDL-kolesterolia. Ja kaikki ne 29 sanoo, että se on margariini. Et se on aika rautaista tutkimustietoa. Ja mun mielestä ihan oikeasti ei kannata pelätä sitä, että prosessissa käytetään erilaisia aineita. Aivan varmasti niiden jäämiä ei ole siinä tuotteessa, mitä me syödään. Eikä mun mielestä myöskään kannata pelätä mitään lisäaineita. Tuolla väitettiin, että laitetaan 15 eri lisäainetta. Kyllä laitetaan lisäaineita. Mutta onko joku sorbaatti, joka on säilöntäaine, jota esiintyy pihlajamarjoissa, tai sitruunahappo, joka on tämmöinen happamuuden säätöaine kaikissa sitrushedelmissä, onko ne pelottavia, tai kananmunan rasva-aine, lesitiini, tai nämä, jota muodostuu kaikesta rasvasta, kun me syödään. Meidän ruoansulatuksessa syntyy näitä mono- ja diglyseriidejä. Puhuin täällä aikaisemmin muutama vuosi sitten lisäaineista ja tämä oli mulla silloinkin esillä kuvana, että mikä on niin kuin valinnan paikka, että jos miettii sitä, että haluanko mä kovaa rasvaa vai haluanko mä mieluummin kasvirasvaa ja tämmöistä monityydyttämätöntä rasvaa ja edistää sitä kautta sydänterveyttä, niin totta kai jokainen saa tehdä oman valintansa. Mun mielestä se on ihan selvää, että nämä on aivan eri tuotteita. Tässä on kovaa rasvaa, pelkkää rasvaa, ei mitään muuta. Ja täällä taas on pitkä liuta erilaisia ainesosia. Et jos tuntuu, että nämä ainesosat jollain lailla ei nyt balanseeraa sitä kasviöljyn hyötyä, niin sitten valitsee tuon kerman. Sanoin, että tämä niin kuin tieteellinen asiantuntemus on vähän kokenut tämmöisen inflaation ja se me nähdään kyllä koko aika, että tämmöisenä terveellisen ruoan asiantuntijana pystyy esiintymään ihan kuka vaan. Ja totta kai ihminen, jolla on omasta mielestään tietoa ja vielä kyky puhua meille kuluttajille sillä lailla, että me niin kuin uskotaan sitä tietoa, niin kyllähän me helposti ollaan sille ihmiselle niin kuin myytyjä. Et eihän tässä niin kuin maassa vaadita mitään, että jollain täytyy olla juuri sen alan tieteellinen koulutus ja sitten hän saa vasta ruveta puhumaan vaikka terveellisen ruoan puolesta. Mutta jotenkin tuntuu, että jos halutaan niin kuin totuutta, niin asiassa kuin asiassa, niin kyllä sitä mielellään kuuntelisi semmoista asiantuntijaa, joka ihan oikeasti perustaa mielipiteensä niin kuin laajaan tutkimusaineistoon, eikä ole tämmöinen yksin ajattelija. Tämäkin on Hesarista otettu tämmöinen pääkirjoitus. Luetteko te Hesaria täällä? Onko teillä paikallinen oma parempi lehti? Niin Pia Jallin-Oja on tämmöinen uusi tutkija tuolla kuluttajatutkimuskeskuksessa ja hänen taustansa on tuolla Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa. Ja hän pohdiskelee tässä artikkelissa sitä nimenomaista asiaa, että kuinka meillä niin kuin tämän päivän trendinä on se, että me rinnastetaan ihan tavallinen kuluttajamielipide siihen, mitä sanovat niin kuin tuhannet tieteelliset julkaisut ja sen puolesta puhuva asiantuntija. Kuuluuko näin tehdä? Johtaako se johonkin hyvään? Sehän on ihan ilman muuta selvää, että se kuluttajan valinta on meidän henkilökohtainen asia. Ei kukaan voi tulla sanomaan, että kuule, että se mitä sä valitset ja ostat ruokakaupasta, että tämä nyt on ihan huonoa, että sun ei pitäisi näin tehdä. Että jokainen saadaan omat valintamme tehdä. Mutta kun me niitä tehdään, niin
eikö se ole ihan hyvä, että myös sitä oikeaa tietoa on tarjolla? Ja se on niin kuin ihan oikeasti tässä niin kuin EU:nkin lainsäädännössä se hyvä tarkoitus, että kun elintarvikkeita markkinoidaan terveyden varjolla, niin meitä kuluttajia ei saa johtaa harhaan. Eli meille ei saa tarjota sellaista tietoa, joka ei ole totta. Ja tämä ei ole mitään uutta lainsäädäntöä, näin on aina ollut. Näin on aina elintarvikelaki sanonut. Ja mikä sitten on harhaanjohtamista? No markkinointi on aikamoista mielikuvilla pelaamista. Että sieltä on niin kuin vaikea sitten saada sanottua, että mikä menee yli ja mikä vielä käy. Kun puhutaan terveysväitteistä ja markkinoinnista, niin tässä on yksi kimara tämmöisiä elintarviketeollisuuden tuotteita. Ja useimmiten nämä terveysväitteet onkin näin, että ne ovat elintarviketeollisuustuotteissa. Että ei joku terveysväite, niin ei sitä tarvitse laittaa tomaatin tai omenan kylkeen. Et siinä me ratsastetaan ihan niillä perinteisillä ravitsemussuosituksilla tai tämmöisillä tutkimustiedoilla, joka sanoo, että tomaattia kannattaa syödä, että voi vähentää aivohalvauksen riskiä. No mulla on näistä nyt sitten pientä tarinaa, että mikä tämä terveysväitejuttu nyt on, joka tarkoittaa sitä, että tosiaan joulukuun 15. meillä voisi olla suurempi luottamus niihin mainoksiin, mitä tuotteesta esitetään. Ja tämä nyt perustuu tämmöiseen väiteasetukseen ja se on tämän näköinen. Ja ihan oikeasti siinä on kysymyksessä oikaisu, koska ensin pääsi julkisuuteen semmoinen vähän aikaisempi luonnos, joka ei ollut se lopullinen. Ja tähän väiteasetukseen nyt sitten viittaan useamman kerran. Ja mitä tämä väiteasetus tekee, niin se säätelee sen kaiken niin kuin kirjallisen mainonnan. Että jos sanotaan, että auttaa alentamaan kolesterolia, niin sitten voi tulla Evira kysymään, että missä se on se dokumentaatio. Että näyttäkää meille, että oikeasti on hyväksytty tämmöinen väite teidän tuotteesta. Jos tehdään jotain esitteitä, mitä markkinoidaan kuluttajille, mitä tulee postilaatikosta, mitä tulee aika paljon erilaisten postimyyntifirmojen toimesta, niin niissäkin sen infon täytyy olla totuudenmukaista. Mutta näitä firmojahan on hirveän vaikea saada kuriin, kun usein ei ole edes osoitetta tiedossa, että mihin valituksen lähettäisiin. No nettimainonta, radio, TV, tämä säätelee ihan kaikkea mediaa. Ja tämä säätelee sitäkin, että kuka saa sanoa ja mitä. Minulla on muutama esimerkki siitä. Ja myös jos kävelette tuotehyllyjen ohi kaupassa ja siellä tuoteesittelijä kovasti mainostaa jotain asiaa ja siellä sitten lipsahtaa tämä terveyteen vaikuttaminen siellä puheissa, niin senkin täytyy olla sitten totuudenmukaista. Et ei voi antaa mitään kokemukseen perustuvaa neuvoa. Ja otin tässä nyt tämän pakurikäävän esimerkiksi, kun sekin on yksi tämmöinen, mikä pyrkii selvästi superfoodien listalle ja meillä ei tästä tuotteesta ole minkäänlaista tieteellistä todistusta, että se oikeasti vaikuttaisi meidän terveyteen. Ja jos katsotte vaikka tämän tuotteen nimeä, niin siellä on Instant Immunity ihan tässä jo tuoten nimessä. Ja kyllähän se meille heti kertoo, että mistä on kyse. Että meidän annetaan ymmärtää, että tämä tuote lisää vastustuskykyä. Ja nyt jos Evira menisi kysymään sitä todistusaineistoa, niin sitä ei löytyisi. No kuka puhuu? Kuka saa sanoa? Tämäkin on Hesarista. Oli ihan näillä asuntosivuilla ja itse asiassa tässä nyt on 2 muotoilija-opiskelijaa ja heillä oli kauniita tavaroita pöydässä ja istuimina ja kodissaan muutenkin. Ja sitten mun huomio vaan kiinnittyi siihen, että mitä siellä sanotaan. Eli toimittaja on kertonut, että nämä ihmiset tässä juovat pakuriteetä. Ja sitten meille sanotaan, että se on tehty koivun käävästä ja se sisältää vastustuskykyä lisääviä antioksidantteja. No, tästä tuli nyt terveysväite. Ja nyt pitäisi kysyä, että kuka sanoo? Kuka saa sanoa tämmöisen? Kyllä mä saan sanoa niin kuin vaan mun kaverille, että näin ja näin.
Ja mua ei edes lueta semmoiseen terveydenhuollon ammattilaisten kastiin, jotka eivät saa sanoa totuudenvastaisia asioita. Että mä voisin jopa kokemukseen perustuen sanoa teille jotain. Mutta tässä jää niin kuin miettimään taas, että mikä vastuu toimittajalla on. Nyt jos tuolla vielä pöydällä näkyisi se pakurikääpä pakkaus, niin sit voin sanoa, että näin ei saa toimia. Sehän olisi selkeä mainos. Mutta tämä todennäköisesti on ihan vaan pikku lapsus. Mutta entäpä jos se on tällä lailla? Kun tämä väiteasetus nyt säätelee myös nettimainontaa. Ja nykypäivähän on sellaista, että jos te menette nettiin ja haluatte ostaa vaikka näitä makaajauhoa ja menette Koko Väänin sivulle, niin siellä on pitkä rivi tämmöisiä käyttäjäkokemuksia, jossa julkisuuden henkilöt, urheilijat, näyttelijät, laulajat, niin kertovat käyttäneensä jotain tuotetta ja sitten siinä on suoraan linkki siihen tuotteeseen. Ihan niin kuin tässäkin. Ihan tavallinen kuluttaja, hän ei ole mun tietääkseni mikään julkisuuden henkilö, niin hän kertoo tässä käyttäjäkokemusta ja sitten siinä on suoraan linkki siihen, että mikä tuote, se tulee näkyviin ja puhutaan siitä, että siinä tuotteessa on antioksidantteja ja esitetään se terveyshyöty. Näin ei voi toimia. Näin ei voi toimia silloin, kun väite ei ole hyväksytty. Eli pelkkä kokemus ei todellakaan riitä siihen tieteelliseen tietoon. No, tämäkin on meille vanhastaan tuttua, että niin ihana tämä on, kun tämä vanha sanonta, että olkoon ruokasi lääkkeesi, niin näin ei myöskään ole. Että meillä on ihan selkeästi niin kuin lääkkeet on omassa kategoriassa ja ruoka on sitten oma juttunsa. Että ruoalla ei koskaan voi parantaa eikä ehkäistä eikä hoitaa. Ja sen mukaan myöskään semmoisia väitteiden sanamuotoja ei saa olla, jossa sanotaan, että joku parantaa. No jos näette lukea, ehkä mä avitan siinä vähän, niin tässä on nyt Kimara ravintolisiä ja niissä on erilaisia väitteitä. Ja nyt on ehkä hyvä tietää, että ravintolisät on elintarvikkeita. Että niitä ihan yhtä lailla säätelee nyt toi väiteasetus. Eli mitään sellaista, mikä ei ole totta, ei sovi sanoa. Ja täällä on nyt semmoisia tuotteita, jotka lupaa, että tomaatin lykopeeni on antioksidantti ja se on hyväksi sydämelle ja myöskin eturauhaselle. Sitten kerrotaan tämmöisestä astaxanttiini-nimisestä karotenoidista, että se suojaa ihoa ja silmiä ja olisi hyväksi vatsan ja maksan toiminnalle ja vahvistaa vielä lihaskestävyyttä. Tämmöiselle astaxanttiinille ei ole hyväksytty näitä terveysvaikutuksia. Et tieteellistä näyttöä ei ole. Myöskin vihreä tee on kovin tämmöinen kiinnostava ja myyty ainesosa ravintolisissä. Ja siinäkin haluttaisiin sanoa, että se on antioksidantti ja se olisi hyväksi sydän- ja verisuoniterveydelle. Mutta semmoinenkin terveysväite on hylätty. Näyttö ei riitä. Ja sitten on tämmöinen tuote, mä palaan tähän vielä myöhemmin, niin siinä on mustikkaa ja männyn kuorta. Ja siitä sanotaan, että se auttaa palautumaan fyysisestä rasituksesta ja hidastaa ikääntymisestä johtuvia ilmiöitä. No aika kovia lupauksia nämäkin. Saati sitten se, että sanotaan, että luotetaan pelkkään legendaan. Että meidän pitäisi uskoa siihen. No tavallaan tämmöistä asiaa just pyritään suitsemaan tällä väiteasetuksella. Ja sehän ei tietysti riitä, että annetaan vaan asetus ja sanotaan, että kaikkien pitää nyt noudattaa sitä asetusta. Vaan siinä asetuksessa on kirjoitettu sisälle, että jonkun täytyy sitten arvioida tämä tieteellinen näyttö. Ja sen arvioinnin on tehnyt tämä elintarviketurvallisuusviranomainen, jossa siis työskentelee ei mitään paperivirkamiehiä, vaan siellä työskentelee Euroopan tiedeasiantuntijat, jotka on tarkoin sinne valittu ja joiden osalta on katsottu se esimerkiksi, että he eivät ole jäävejä. Eivät ole olleet teollisuuden konsultteina,
eivätkä ole saaneet teollisuudelta tutkimusrahaa. Ja siellä sitten katsotaan, että mistä on kyse. Tulee joku aines, on se sitten vihreätä teetä tai maitohappobakteeri tai vaikka joku makajauhe, niin ensin katsotaan, että mikä tämä tuote on. Tiedetäänkö me siitä kaikkea, että sitä tuo karakterisointi tarkoittaa. Sitten katsotaan, että onko se väite, mitä halutaan sanoa, onko se semmoinen, että ihmisille on siitä hyötyä. Että kyllä ihmisillä on monenlaisista asioista hyötyä siitä, että iho pysyy kunnossa tai että hiukset pysyy kunnossa, mutta välttämättä semmoinen, että auttaa muotoilemaan vartaloa, tarkoittaa jotain laihdutustuotetta, niin se ei ehkä menisi terveysväitteenä läpi. Ja sitten tietysti mikä on tärkeää, niin käydään läpi se relevantti tieteellinen kirjallisuus, jonka sen joka haluaa sen väitteen tuotteelleen, niin hänen täytyy tämä kirjallisuus tuottaa, toimittaa sille arviointijoukolle. Ja sitten sieltä punnitsemisen jälkeen saadaan lopputulema ja nähdään, että onko väite tosi vai ei. No, tässä on sitten muutamia esimerkkejä tuotteista etupäässä, mitä meillä on Suomen markkinoilla. Ja aloitetaan nyt vaikka tämmöisestä, jossa tämä tuotteen niin kun terveysvaikutus jää tyystin osoittamatta sen takia, kun me emme tiedä, mistä on kyse. Eli sellainen ravintolisä kapselina, jossa sanottiin, että se on porkkanaa, annetaan latinalainen nimi, on kysymyksessä porkkanajauhe ja halutaan sanoa, että tämä porkkanajauhe, että se ylläpitää näkökykyä. No, näettekö te heti, mitä tässä puuttuu? Vai uskotteko te vaan, että porkkanajauhe ylläpitää näkökykyä? Täältähän puuttuu ihan täysin se ainesosa, mikä siellä porkkanajauheessa kenties olisi se, joka saattaisi ylläpitää näkökykyä. Ja nyt tietysti se, joka ylläpitää näkökykyä, on A-vitamiini. Ja porkkanassa ei ole A-vitamiinia, vaan siellä on A-vitamiinin esiaste. Ja beta-karoteenin kohdalla ei tämmöistä niin kuin selkeää yhteyttä näkökykyyn voida osoittaa. Mutta tämmöinen väite jää täysin niin kuin torsoksi, kun siinä ei ole kerrottu ainesosaa, eikä siinä sitten ole annettu mitään tieteellistä dokumentaatiotakaan tämän väitteen tukemiseen. No, kun mä puhuin tuosta, että nyt joulukuussa niin meillä tulee voimaan semmoisten hyväksyttyjen terveysväitteiden lista, niin sitten tämän maan ja kaikkien muidenkin EU-maiden teollisuus niin katsoo nyt sitten tämmöistä EU-rekisteriä, joka löytyy tällaisesta sivusta, Nutrition and Health Claims. Ja siellä rekisterissä niin siellä on 222 sellaista terveysväitettä, joita sallitaan käytettäväksi elintarvikkeissa, mukaan lukien ne ravintolisät. Ja nämä terveysväitteet käsittää etupäässä ravintoaineita, mitkä on hyväksytty. Ja sitten siellä on noin 1700 sellaista väitettä, jota ei sallita. Ja juuri ne pitää nyt sitten karsia pois markkinoilta. Ja mä otin yhden tämmöisen esimerkin, koska suurin osa näistä 1700 on ravintolisia. Niin yksi sellainen on vaikkapa tyrnin flavonoidit. Niin täältä irtoaa ihan suoraan semmoinen tieto, että tyrnin flavonoidit ja niiden antioksidanttivaikutus, niin semmoinen terveysväite ei ole hyväksytty. No, markkinoilla on tällainen tuote. Ja tulee olemaan myös joulukuun 15. päivä. Ja siellä sanotaan, että tämä tuote, siellä on antioksidantteja, se on hyväksi vastustuskyvylle ja se torjuu väsymystä. Mikään näistä vaikutuksista ei liity tyrnin flavonoideihin. Siitä ei ole näyttöä. Mutta kaikki nämä on totta C-vitamiinista. Eli pientä tuotekehittelyä, niin saadaan väite todeksi. Tässä on toisenlainen esimerkki, että koko tämä terveysväitteiden oikeellisuuden käsittely on vielä kesken. Et vielä on arvioimatta noin 1500 terveysväitettä, jotka liittyy niin sanotusti kasviperäisiin ainesosiin.
Et vaikka toisaalta joku tyrnikin on kasviperäinen ainesosa, niin se on nyt saatu arvioitua ja se on EU-listalla. Niin sitten on paljon semmoisia ainesosia, joita eri maissa käytetään tämmöisinä rohdosvalmisteina. Ja nyt tässä tapahtuu niin kuin yhteen törmäys meidän elintarvikkeita koskevan väitelainsäädännön ja sitten rohdoksia koskevan lainsäädännön välillä. Ja sen takia tullaan olemaan vähän jumissa muutamien aineiden kohdalla usean vuoden ajan. Ja tässä on nyt yksi esimerkki, just tämä männynkuoriuutemustikka. Niin toi EFSA, joka julkaisee omat tieteelliset päätöksensä tämmöisessä EFSAn journalissa, niin he ovat selkeästi sanoneet, että juuri tämä valmiste, mistä halutaan käyttää tämmöisiä väitteitä kuin solujen suojaksi ja hyväksi mikroverenkierrolle, niin niillä ei ole tieteellistä pohjaa. Mutta koska mustikka ja männynkuoriuute joissakin maissa ovat tämmöisiä rohdosvalmisteita, niin meilläkin tulee tämmöiset väitteet olemaan edelleen ensi vuonna ja sen jälkeenkin markkinoilla, kunnes EU saa päätettyä, että käydäänkö nämä loput 1500 terveysväitettä läpi samalla lailla tieteellisen tarkasti kuin nämä muutkin, vai annetaanko niiden päästä veräjästä sillä perusteella, että ne on ikään kuin verrattavissa tämmöisiin perinteisiin rohdosvalmisteisiin, jossa käyttäjäkokemus ratkaisee. Eli 30 vuotta turvallista käyttöä ja siitä 15 Euroopassa. Riittääkö tämä meille näytöksi terveysvaikutuksesta? Mulle ei ainakaan riitä. Mutta tässä niin kuin sanoin, niin 2 lakia törmää yhteen. 2 eri niin kuin liiketoiminta-alaa törmää yhteen. No kun puhutaan antioksidanteista, niin nehän on semmoisia, että näin me aina sanotaan, että on antioksidantteja, on varmaan hyväksi meidän terveydelle. Että on ne vihreät teet ja suklaat ja punaviinit ja pakurikäävät ja muut. Mutta mikä oikeasti on antioksidantti, niin sellaista tieteellistä näyttöä löytyy vaan ravintoaineille. C- ja E-vitamiini, B6-vitamiini, ne on todettu antioksidanteiksi. Ja sitten on muutama mineraali, seleeni, mangaani ja sinkki. Ja tämähän ei ole mikään uutinen, tämä on ihan ravitsemustieteen oppikirjatietoa. Ja muutama yrittäjä on tämän osannut jo hyödyntää. Tämä on muutaman vuoden takainen pakkaus tuolta murohyllyltä, missä sanotaan, että murot ovat antioksidanttien lähde. Ja tämä terveysväite on tässä tapauksessa ihan tosi, koska siellä on osoitettavissa, että tuotteessa on E-vitamiinia ja seleeniä ja sitä on vielä riittävä määrä. Että täältä jos katsotaan vaikka E-vitamiinin määrä, niin siinä on 110% 100 grammassa siitä päivittäisestä saantisuosituksesta. Että kirkkaasti ylittää sen 15%. Mangaani on tämä antioksidantti. Magnesiumilla on muita vaikutuksia. Jos ajatellaan tätä antioksidanttialuetta, niin yksi tämmöinen poikkeus on se, että oliiviöljyn fenoliset yhdisteet, niin niillä on tehty supertutkimuksia ihmisillä. Ja on havaittu, että näillä polyfenoleilla on vaikutusta sen pahan kolesterolin hapettumiseen, joka on riskitekijä sydänterveydelle. Eli niistä saa sanoa, että ne ovat antioksidantteja. Kun mä sanoin, että tuommoinen antioksidanttitieto, niin se on ihan oppikirjatietoa, niin oikeastaan tämäkin kuvaa ihan samaa. Tässä on kuvaus siitä, että mitkä ovat eri B-vitamiinien vaikutukset elimistössä. Ihan selkeää oppikirjatietoa. Ja tämä on nyt tietysti sitä, mitä ikään kuin uutena meille lanseerataan nyt eri tuotteiden kyljessä. Että tavallaan ei ole millään lailla uutta se, että tämmöistä B-vitamiinimultitapsia niin käytetään siihen, että uupumus vähenee tai vastustuskyky lisääntyy. Ne on ihan normaalia ravintoainevaikutuksia näille B-ryhmän vitamiineille. Tai voitaisiin yhtä lailla sanoa, että tämä marlin mehua juomalla vähennät uupumusta, kun sielläkin on kimara eri B-vitamiinia ja kaikkea löytyy yli 15% päivän tarpeesta.
Kun puhutaan vitamiineista, niin kaikki on varmaan kuulleet kaiken mahdollisen D-vitamiinista muutaman viikkojen ajan, mutta se on ihan oikein hyvä muistuttaa itseään, että vaikka on kyse ravintoaineesta, niin ravintoaineellakin on yläraja, että mikä on turvallista. Ja kun puhutaan rasvaliukoisista vitamiineista, niin kuin A:sta ja E:stä ja D:stä, niin niillä on tuommoinen selkeä yläraja, jonka jälkeen se vitamiini ei enää ole terveydelle hyödyllinen. Et esimerkiksi jos E-vitamiinia nautitaan suuria annoksia yli 300 milligrammaa, kun se päivittäinen naisen tarve on 8 milligrammaa, niin se ei enää ole mikään antioksidantti eikä se edistä sydän- ja verisuoniterveyttä, vaan päinvastoin. Ja tästä on tehty suuria ihmistutkimuksia, joissa on nimenomaan tämmöisillä ravintolisillä todettu se, että suuret annokset muun muassa E-vitamiinia eivät ole hyväksi. Tai sitten A-vitamiini, jossa tämä turvamarginaali on vain 3-kertainen, jos ajatellaan sitä suositeltua päivittäistä annosta ja sitten sitä annosta, mistä on jo haittavaikutuksia. Ja mitkä ne haitat on, niin nehän on erityisesti, jos ollaan raskaana, niin sikiön kehitys voi häiriintyä suurista A-vitamiiniannoksista. Ja mikä sitten olisi D-vitamiinin kohdalla se haitta, ruuasta D-vitamiinia on vaikea saada ylenpalttisesti, vaikka sitä meillä lisätäänkin margariiniin ja maitovalmisteisiin. Että kyllä se etupäässä se mahdollinen yliannostus tulee sitten näistä ravintolisistä. On niissä sitä D-vitamiinia tai sitten ei. Luultavasti on. Niin se, että jos nyt iloisesti ylitetään se päivittäinen saantimäärä, joka on siis 7,5 tai 10 mikrogrammaa riippuen meidän iästä ja syödään sitten 10 kertaa suurempia annoksia, niin kyllä se äkkiä johtaa siihen, että meidän elimistön kalkkivarat hupenee. Ja sehän ei tietenkään ole hyväksi ei luuston eikä sydämen terveydelle. Muutama esimerkki vielä näistä erilaisista hyväksytyistä terveysvaikutuksista. Kun kokonaan tämä niin kuin funktionaalisten elintarvikkeiden kehittely, niin se melkein lähti tästä näin, että halutaan alentaa sitä kolesterolia. Ja nähtiin, että tällä lailla ilman lääkkeitä voidaan saada hyviä tuloksia. Niin kaikki varmaan tuntee nämä Benecol-tuotteet, jotka on tämmöinen suomalainen lippulaiva. Toki näitä tämän kaltaisia yhdisteitä on monessa muussakin tuotteessa, mutta tämä on tämmöinen erityinen ainesosa. Ja kiinnostavasti sitähän saa myydä jopa vaikka puurossa, kun taas niitä steroliainesosia, vaikka tätä proaktiivia, niin se on hyvin rajattua, mihin niitä saa lisätä. Jogurtteihin, margariineihin, maitoon, salaatin kastikkeisiin. Ja ihan niin kuin puhuin tuosta vitamiinien yliannostuksesta, niin kyllä näiden sterolienkin ja stanolienkin kohdalla on sitä selvitetty, että saako ihmiset niitä liikaa ja mitä haittaa siitä voi olla. Ja tässä yhteydessä on päädytty siihen, että on vain pieni prosentti, alle 4% kansalaisista, jotka saa liian paljon näitä sterolistanoliainesosia. Mutta hyvä tämmöinen raja sille, että näitä ei käytettäisi turhan paljon, on se, että nämä tuotteet on niin paljon kalliimpia. Että ne on vähintään 2, jollei 3 tai 4 kertaa kalliimpia kuin tavallinen margariini esimerkiksi. Tässä on toinen suomalainen hyvä keksintö, ksylitoli, joka on saanut oikeutuksen semmoiseen terveysväittämään, joka on aika harvinainen, koska tässä yhdistetään suoraan se ksylitoli sairauteen. Ja nyt tämä sairaus on tämä karies. Eli on suoraan mitattu sitä, että ksylitoli vähentää sen sairauden riskiä. Ja kauhean tarkkaan on määritelty tuo terveysväite. Että on sanottu, että se on purukumi ja on sanottu, että vain lapset on kyseessä. Ja tämä johtuu siitä, että se tieteellinen näyttö, niin se on koskenut vain purukumia. Pastillista ei ollut riittävää näyttöä. Ja nämä tutkimukset, jotka ovat olleet riittäviä, ne on tehty lapsilla, ei aikuisilla. Vaikka me voitaisiin kyllä niin kuin olettaa, että varmaan yhtä hyvin pastillissa oleva sama ainesosa toimisi ja myös meillä aikuisilla, niin näin ei voi sanoa, koska siitä ei ole näyttöä. No, tämä on yksi tapa, millä
tietysti ne, jotka ovat saaneet sen EU-komission hyväksynnän, niin ne sitten rummuttaa erilaisin leimoin sitä, että meidän terveysväite on hyväksytty. Ja nyt varmaan nuo leimat vielä toimiikin ennen kuin ollaan siinä tilanteessa, että vaan hyväksyttyjä väitteitä saa käyttää. Tässä on ehkä yksi kuva siitä, että miten tässä kun kehitellään terveysvaikutteisia elintarvikkeita, niin otetaan huomioon myös kuluttajarakenteen muutos. Et vaikka toki edelleenkin löytyy nuoria, jotka nauttii kaurapuurosta, niin on silti enemmän ja enemmän sellaisia ihmisiä, jotka mielellään ottaisivat välipalan, terveellisen välipalan ja kenties autonratissa tai luentojen välillä. Ja siinä mielessä taas sitten tämmöinen nestemäinen pakkaus on oivallinen. Ja Suomessa on tehty paljon tutkimustyötä nimenomaan viljamateriaalien kanssa. Ja se, että saadaan esimerkiksi kaurasta sanoa niin, että kaurassa oleva tietty kuituaines, joka nimi on beta-glukaani, että se auttaa alentamaan kolesterolia, niin se on pitkän tutkimuksen takana. Tai että voi sanoa, että se auttaa hallitsemaan veren glukoosia, eli sokeriarvoja. Ja sitten taas yhteistä sekä kauran kuidulle, muullekin kuin tuolle beta-glukaanille, ja sitten rukiin kuidulle on se, että ainahan me on tiedetty, että ne edistää suoliston toimintaa. Mutta se tiedetty, se ei ole ihan sama kuin se, että se on tieteellisesti osoitettu, mutta nyt on. Mun viimeinen esimerkki koskettelee näitä maitohappobakteereja. Varmaan joka kodin jääkaapissa on jonkunlaisia maitohappobakteereita, näitä pikkupulloja, joita probiooteiksi kutsuttiin. Ja jokaisella firmalla tuntuu olevan ne omat maitohappobakteerikantansa. Ja Suomessa tämä on Gefilus, tämä Lactobacillus rhamnosus, jollain muulla on Plantarum Pro-tuotteissa. Tai sitten tämä Danone käyttää tämmöisiä jänniä nimiä kuin vaikkapa Casei defensis, joka ei ole ihan semmoista normaalia niin kuin mikrobien luokittelunimistöä. Ja sitten on toi maailman vanhin maitohappobakteerijuoma Yakult. Ja monta muuta. Niitä on erilaisia yksittäisiä bakteereja ja niiden koktaileja. No, vaikka nämä on tosi yleisiä, nämä maitohappobakteereja sisältävät maitotaloustuotteet, ja vaikka niillä on tehty ihan hurjasti tutkimuksia, niin tästä huolimatta näille maitohappobakteereille ei ole hyväksytty yhtä ainuttakaan terveysväitettä. Ja niitä on ollut sen EFSAn tarkastelussa useita satoja. Ja yksi syy, miksi ei ole hyväksytty, on se, että näiden mikrobien, varsinkin semmoisen seosmikrobiston niin kuin alkuperä ei ole selvä. Niitä ei ole karakterisoitu. Me ei tiedetä, että onko toi bakteeri just toi bakteeri vai jotain muuta. Jolloin myöskään me emme tiedä, että onko se vaikutus, juuri sen bakteerin vaikutus, ja onko se aina toistettavissa. Ja myöskin on päätetty Euroopan tasolla, että ei voida kutsua näitä probiooteiksi silloin, kun sitä terveysväitettä ei ole osoitettu. Ja näette muuten, tämä on tätä Valionkin historiaa, että tuolla Gefilusta sisältävässä pakkauksessa sanottiin näinkin raflaavasti, että auttaa pysymään terveenä. Mikä siinä on erikoista? Sitä on aika vaikea mitata. Että sehän voi olla minkä tahansa terveyttä, lähtien jalkasilsasta vatsatautiin tai nuhaan. Että se on hyvin epämääräinen terveysväite, jota ei EFSA kyllä hyväksyisi. No, nämäkin tuotteet tulevat olemaan markkinoilla vielä joulukuun 15. päivää sen jälkeen. Ja näettekö miksi? Eli tänne Danone-tuotteeseen on tuotu C-vitamiini. Gefilus-tuotteeseen on tuotu D-vitamiini. Tuossa kun kävin kaupassa, niin vielä B6-vitamiini oli tuotu tuohon Actimel-tuotteeseen. Eli nämä vitamiinit, niihin liittyy tämä terveysväite lisää vastustuskykyä. Ei niihin maitohappobakteereihin. Jos näistä maitohappobakteereista, esimerkiksi Gefiluksesta,
Esitetään sellaisia terveysväitteitä, jotka liittyvät vaikka ripulin keston vähentämiseen tai ylähengitystieinfektioiden vähentämiseen. Ne olisi paljon paremmat chanssit saada terveysväite, kuin jos puhutaan, että auttaa lisäämään vastustuskykyä. Ja sitten ei oikein selektiivisesti mitata sitä, mikä siellä olisi se tärkein tekijä. Eli tämä on aika monimutkaista tämä niin kuin terveysväitteiden kenttä, mutta koko hyvä tarkoitus on siinä, että meidän ei enää tarvitsisi tietää, että mihin tämä perustuu, vaan me voitaisiin luottaa siihen, että ne väitteet, jotka markkinoilla esiintyy, niin ne on tosia ja meitä ei johdeta harhaan. Kiitoksia.